valmentaja Tomi Rastas taistotauon Oulussa ja Ouls lopulta vei pisteet lukemin 5-4. Miten sä näkisit tämän päivän matchin? No kyllä meillä oli omat paikkamme mun mielestä, mitä oltaisiin voitu hyödyntää tuossa kolmannessa kierrässä ja näin, mutta nyt ei vaan saatu palloa sisään. Että pienten marginaalien pelihän tämä oli, ja ei siinä, Olssi ansaitsi voittonsa. Sitten jos lähdetään vähän miettimään tätä koko kulunutta kautta, niin miten sä vetäisit nippuun tätä? No totta kai tosi haastava kausi ollut kaikin puolin, että korona aiheuttanut aika paljon säätöä kaikille joukkueille, ja tää on tullut paljon pelien siirtoja sun muuta, ja sitä kautta ollut haastavaa, mutta se on tietenkin kiva, että ollaan päästy kuitenkin pelaa pelit loppuun, ja on ollut yleisöäkin tässä loppukauden peleissä, niin se nyt on tietenkin ihan positiivista, mutta tosi haastava kausi, ja vaikea nyt vielä mitään sen kummempia johtopäätöksiä tehdä tai mitään yhteenvetoja, että tästä on niin lyhyt hetki vielä tuosta kauden päättymisestä, että pitää rauhassa miettiä. Pystytkö mitään syvällisempiä syitä sanomaan, että mikä johti sitten tähän kuitenkin, että jäätiin 9. No en nyt pysty, sanotaan, siihen menee varmaan nyt hetki, että pitää analysoida tosi tarkkaan tämä kausi, että mitä ollaan tehty ja mitä ollaan jätetty tekemättä, että kyllä se vaatii kyllä sitten pidemmän tutkiskelun. Jees, kiitti ja tsemppi jatkoon. Jees, kiitos.